thank you for coming out on another day. Kiitos, että jälleen lähditte liikkeelle tänään. Especially lauantaina. Erityisesti lauantaina. Because if this was in England, jos tämä olisi Englanti, you wouldn't be getting them to a meeting on this time on a Saturday. Ei tähän aikaan lauantaina saisi juuri ketään kokoukseen. So I appreciate your coming. Minä arvostan, että tulitte. And it's good to have the beauty queen, beauty kings of Kemi with us. Ja on mukava, että Kemin kauneus kuninkaat ovat meidän keskellä. Amen. Now I'm talking to you about this resting in the Lord. Nyt puhun tästä aiheesta lepo Herrassa. And we want to complete that this afternoon. Haluamme saattaa sen päätökseen nyt tänä iltapäivänä. Can I remind you for the sixth time? Saanko kuudennen kerran muistuttaa? That the reason why we're looking at resting in the Lord. Syy miksi me katsomme lepoa Herrassa. Is not so that we become a sleepy, lazy people. Ei ole siinä, että meistä tulisi sen kautta unisia ja laiskoja. But so that we can conduct spiritual warfare. Vaan että olisimme kykenevät käymään hengellistä sotaa. And we must conduct spiritual warfare. Ja meidän tulee käydä hengellistä sotaa. I thank God for what happened here 2 days ago. Do you remember? Minä kiitän Jumalaa, mitä pari päivää sitten täällä tapahtui. We called on God to still the whole of Finland. Kun me rukoilimme, että Jumala rauhoittaisi koko Suomen and to bind that lawless spirit. Ja sitoisi laittomuuden ja väkivallan hengen. Thank God for the reports yesterday. Kiitos Jumalalle niistä viesteistä, mitä eilen saimme. The police had no trouble through the whole of Finland. Koko Suomessa poliisilla ei ollut mitään järjestyshäiriöitä. Kiitos Herralle. You know, the Norwegians are supposed to be quiet. Tehän tiedätte, norjalaisten pitäisi olla kyllä rauhallisia. But you heard what happened there, didn't you? Mutta kuulitte kaiketin, mitä siellä tapahtui. Over 200 arrested by the police for violence. Yli 200 nuorta siellä otettu kiinni väkivaltaisuuden tähden. And you heard what happened to these rakas ruotsalainen. Ja sitten mitä Ruotsissa tapahtui. With 3 trampled to death siellä in a pop concert. Pop-konsertissa tallattiin 3 henkilöä hengiltä. Because nobody was binding that spirit of lawlessness. Koska kukaan ei sitonut laittomuuden henkeä. Now we must understand these things, friends. Meidän tulee ymmärtää nämä asiat. And it's not that we can take authority. Eikä ole kysymys siitä, että me voimme ottaa vallan. But we must allow him to take authority through us. Vaan meidän tulee sallia, että hän ottaa vallan meidän kautta. So I want to start you in 1 Timothy 1:18. Aloitamme ensimmäisen Timoteuskirjeen 1:18. This charge I commit to you, son Timothy. Tämän käskyn minä annan sinun toimitettavaksi Timoteus. According to the prophecies that went before on you. Aikaisempien sinusta lausuttien ennustusten mukaisesti. That by them you may war a good warfare. Että niiden nojalla taistelisit jalon taistelun. Please notice 3 things there, 2 things. Huomaa tässä 2 asiaa. The first is that was not just a haphazard kind of an action. Ensiksi, että tämä on tuollainen toiminta, joka olisi jotenkin sinne päin. We are commanded to be good soldiers. Meitä käsketään olemaan hyviä sotilaita. Not good snipers. Ei hyviä tarkka-ampujia. A soldier doesn't work on his own. Sotilas yleensä ei työskentele yksin. He moves together with others. Vaan hän on liikkeellä muitten kanssa, ryhmänä. Under command. Käskyn alaisuudessa. And that's the way we have to work. Ja näin meidän tulee työskennellä. Now thank God for individuals who pray. Kiitos Jumalalle yksilöistä, jotka rukoilevat. But corporate prayer is very important, friends. Mutta yhteinen rukous on hyvin tärkeä. That's why I'm so thrilled that you've been meeting every Monday. Sen tähden minä olen kovin innostunut siitä, että olette kokoontuneet joka maanantai. And of course people will oppose it. Ja tietysti ihmiset vastustavat sitä. Kiitos Herralle. Because it's worth something. Koska se on jonkin arvoista. If nobody opposed it, I would get worried. Jos kukaan ei sitä vastustaisi, niin minä alkaisin olla huolissani. Kyllä. You know, I've had to fight all my life. Minä olen joutunut taistelemaan läpi elämäni. Hallelujah. But notice what it says here. Mutta huomaa, mitä tässä sanotaan. That you may war a good warfare. Että taistelisit jalon taistelun. The Lord never came to destroy men's lives. Herra ei tullut tuhoamaan ihmisten elämää. He came to save men's lives. Vaan pelastamaan. That's why when they came to crucify him. Sen tälle, kun hänet tultiin ristiin naulitsemaan. He never fought back. Ei hän taistellut vastaan. But look what he did for the other people. Mutta katso, mitä hän teki toisille. He drove out demons. Hän ajoi ulos riivaajia. And he drove out the sicknesses. Ja ajoi ulos sairauksia. What a good warfare. He waged. Miten hyvää sotaa hän kävikään. We are to wage good warfare. Meidän pitää käydä tätä jaloa taistelua. But we're at a time in history, friends. Mutta olemme sellaisessa historian vaiheessa. Please understand this. Ymmärrä tämän. Please wake up to it. Herää siihen. Because the church all over the world is asleep. Sillä seurakunta kaikkialla maailmassa nukkuu. But let's understand our position in history. Ymmärtäkäämme asemamme historiassa. We must stand together. Meidän tulee seistä yhdessä. Never mind the denominational barriers. Jätetään syrjään kirkkoon.
kirkkokuntien rajat. Man made them, not God. Ihmiset ovat ne tehneet, ei Jumala. It does my heart so much good. Sydämelle tekee paljon hyvää. To see these brothers standing together. Kun näen, että nämä veljet seisovat yhdessä. Kiitos Herralle, veljet. Amen. And keep standing together. Ja edelleen seisovat yhdessä. And you stand together. Ja samaten te. The denominational lines are not important. Nämä uskonsuuntaan rajat eivät ole niin tärkeitä. It's God who's important. Jumala on tärkeä. And the army of the Lord that's important. Ja Herran armeija on tärkeä. And some of the worst opposition you will get. Ja ehkäpä kaikkein pahin vastustus, mitä voit odottaa. Is from inside the church. Tulee seurakuntien sisältä. But not from inside the kingdom. Mutta ei Jumalan valtakunnan sisäpuolelta. Amen. Amen. There is a very big difference. Siinä on hyvin suuri ero. All right. So it's a good warfare. Tämä on siis hyvä taistelu. And our purpose in history. Ja meidän tarkoituksemme historiassa. Is to bind these principalities and powers. On sitoa nämä herraudet ja vallat. But we can't do it when we like. Mutta me emme voi tehdä sitä milloin itse haluamme. This is one of the mistakes of the past. Tämä on eräs menneisyyden virheistä. And yet I still hear people. Kuitenkin kuulen vielä ihmisten sanovan. Bind this and bind that. He haluavat sitoa tämän ja sitoa tuon. Friends, you can't bind anything. Kuule, et sinä voi sitoa mitään. Until there is divine authority. Ennen kuin on jumalallinen arvovalta annettu. The original text reads like this. Alkuteksti lukee tähän tapaan. Whatever you bind on earth. Mitä ikinä sidotte maan päällä. Shall first have been bound in heaven. Sen on täytynyt ensin tulla sidotuksi taivaassa. Now that makes good sense, doesn't it? Siinä on järkeä, eikö niin? You see, we're under divine command. Me olemme jumalaisen käskyn alla. God has not put the strategy in our hands. Jumala ei pannut strategiaa meidän käsiimme. He keeps it in his own hands. Hän pitää sen omissa käsissään. And the reason why we have to be at rest. Ja syy miksi meidän tulee olla levossa. Is because it's a good warfare. On se, että tämä on hyvä taistelu. If you had no rest in your own spirit. Jos omassa hengessäsi sinulla ei ole lepoa. You'd start conducting a bad warfare. Niin sinä alatkin käydä huonoa sotaa. So I hope you understand the reason for this. Toivon, että ymmärrät syyn tähän. Look at verse 19. Ja 19. So you've got two hands, here's what to do with them. Sinulla on kaksi kättä, tässä on mitä niillä voit tehdä. With the one, you hold faith. Toisella pidät kiinni uskosta. With the other one, you hold a good conscience. Toisella hyvästä omasta tunnosta. Now, some forgot to keep holding the good conscience. Jotkut unohtivat pitää kiinni hyvästä omasta tunnosta. They still held on to faith. Kylläkin pitivät edelleen kiinni uskosta. But they didn't hold a good conscience. Mutta ei hyvästä omasta tunnosta. And Paul says they made shipwreck. Ja Paavali sanoi, että he haaksi rikkoutuivat. Don't do it, friends. Älä tee niin. You've got to hold a good conscience if you're going to have rest. Sun tulee säilyttää hyvä omatunto, jotta voit olla levossa. So in chapter 2 verse 1. Toisessa luvussa jae 1. I exhort therefore. Minä kehotan sen tähden. Wherefore? Minkä tähden? Because of these two verses I've read. Näiden kahden jakeen tähden, jotka luin edeltä. First of all, supplication. Ennen kaikkea anomaan. Now not first of all praise. Ei ennen kaikkea ylistämään. Not first of all worship. Ei ennen kaikkea palvomaan. Not first of all devotion. Ei ennen kaikkea siis hartautta. Not first of all service. Eikä palvelusta. First of all supplication. Vaan ensiksi anomista. Prayers. Ja rukousta. Intercessions. Esirukousta. Giving of thanks. Ja sitten kiitosta. For all men. Kaikkien ihmisten puolesta. Kiitos Herralle. Why all this prayer and supplication? Miksi kaikki tämä rukous ja anominen? For kings and all in authority. Kuninkaisten ja kaiken esivallan puolesta. So that we can lead a quiet and peaceable life in godliness and honesty. Jotta saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa. Not only do we enter rest. Ei ainoastaan se, että me astumme lepoon. But we are to wage spiritual war. Vaan meidän tulee käydä hengen sotaa. So that the whole of society comes into rest. Että koko yhteiskunta pääsee lepoon. They may not come to God. He ehkä eivät tule Jumalan tyköön. But God wants them to come to rest. Mutta Jumala haluaa, että he tulevat lepoon. Now, this is one of the biggest secrets for evangelism. Tämä on eräs suurimpia salaisuuksia evankelioimisessa. And I think one of the strongest things I know. Ja eräs voimakkaimpia asioita, minkä tiedän. Was a couple of American evangelists. Oli pari amerikkalaista evankelistaa. Went down to Brazil some years ago. Joku vuosi sitten he menivät Brasiliaan. And they tried to evangelize the way they do in America. He yrittivät evankelioida samalla tyylillä kuin Amerikassa. They took a big stadium. He ottivat suuren stadionin. They advertised everywhere. Ja mainostivat joka paikassa. But they were
careless about something. Mutta olivat huolimattomia jossakin they asiassa. They didn't bind the strong man first. He eivät sitoneet ensiksi sen alueen väkevää. You see, when you have a nation like Brazil, kun on kysymyksessä kansakunta kuten Brasilia, or Finland, tai Suomi, or England, tai Englanti, there is a demonic power in charge of that country. Sen hallitsijana toimii demoninen valta. A principality, herraus, with a demon prince over it. Jonka yläpuolella on tämmöinen demoninen ruhtinas. And the Lord said, ja Herra sanoi, before you go stealing the strong man's goods, ennen kuin menet ryöstämään väkevän tavaroita, bind the strong man, sido ensin se väkevä, or you're going to be attacked. Muutoin sinua vastaan hyökätään. And I've seen that many times. Ja olen nähnyt tämän monta kertaa. Well, these brethren tried to evangelize, it was hopeless. Nämä veljet yrittivät evankelioida, se oli toivotonta. It was such a financial disaster. Se oli taloudellinen tuho. They stopped the meetings early. He lopettivat kokoukset kesken. And went away to pray. Ja lähtivät pois rukoilemaan. They were waiting on the Lord in the mountains. Ja kun he viipyivät vuorilla Herran edessä. God sent them a little word. Jumala lähetti heille pienen sanan. By just a very simple kind of a person. Hyvin yksinkertaisen henkilön kautta. Why did you try to steal the strong man's goods? Miksi yrititte ryöstää väkevän tavaraa? Without binding the strong man. Sitomatta ensin tätä väkevää. So they gave themselves to fast and pray for some days. Niin he antautuvat muutamiksi päiviksi paastoon ja rukoukseen. Praying for Brazil. Rukoilen Brasilian puolesta. Till the witness came from heaven. Kunnes taivaasta tuli todistus. Now bind the strong man. Nyt sitokaa se väkevä. So they did. Niin he tekivät. And they went back to preach. Ja palasivat saarnaamaan. The blessing of God came down. Ja Jumalan siunaus tuli alas. The last time I heard the figures. Viimeisen kerran kun kuulin lukumääristä. That work had so grown. Tuo työ oli siinä määrin kasvanut. There were now 12 million believers. Että siinä oli mukana 12 miljoonaa uskovaa. Amen. Now what about that, friends? Miten on sen kanssa? You see, we try and fight the war with natural weapons. Me yritämme käydä sotaa luonnollisin asein. Preaching. Saarnaten. Advertising. Mainostain. This isn't where the war is won, my dear. Tällä alueella sota ei voiteta. It's won in the heavenlies. Se voitetaan taivaallisissa. That's why I said to you a few days ago. Sen tähden sanoin joku päivä sitten. There are many people in Kemi. Kemissä on paljon ihmisiä. Who want to be saved. Jotka tahtovat pelastua. They want eternal life. He tahtovat iankaikkisen elämän. But they can't come. Mutta eivät voi tulla. Why not? Miksi ei? Because it's a principality. Binds them. Koska on herraus, joka sitoo heitä. And you must understand that, friends. Ja teidän tulee tämä ymmärtää. There's not only an atheistic spirit. Ei ole vain ateistinen henki läsnä. And there is. Sekin on. That's why you got so many communists in this town. Sen tähden tässä kaupungissa on niin paljon kommunismia myöskin. But even worse than that. Mutta sitä pahempi. There's a religious spirit in the town. Kaupungissa on myöskin uskonnollisuuden henki. It's a religious spirit. Se on uskonnollinen henki. It's not the Holy Spirit. Se ei ole pyhä henki. It's a deceiving spirit. Se on petollinen henki. And this keeps the people away from Jesus. Ja tämä estää ihmisiä tulemasta Jeesuksen tykö. Doesn't keep them away from church. Ei se pidä heitä pois kirkosta. It's glad for them to go. Se on iloinen, kun ne menevät. But it keeps them from Jesus. Mutta se estää heitä tulemasta Jeesuksen tyköön. Our task is to free them. Meidän tehtävämme on vapauttaa heidät. Kiitos Herralle. And we've seen this many times. Olemme nähneet tämän monta kertaa. I think of a meeting we had once in Jyväskylä. Ajattelen erästä kokousta, mikä me oli kerran Jyväskylässä. And suddenly I understood. Yhtäkkiä ymmärsin. These people can't come to the Lord. Nämä ihmiset eivät voi tulla Herran tyköön. And it was at the end of the meeting. Se oli kokouksen lopussa. And so we said to the pastor. Sanoimme pastorille. Will you please take over the invitation? Ota sinä tämä alttarikutsu hoitoosi. And we got down in prayer behind the scenes. Ja me käymme siellä taustalla rukoukseen. And waged war on this principality. Ja todella käymme sotaa tuota henkivaltaa vastaan. And the whole thing burst open. Ja koko tilanne avautui. And so many came they couldn't put them at the front. Ja tuli niin paljon ihmisiä auttaneet, ettei ollut tilaa siinä enää. Voi, just that. Let's understand these things. Ymmärtäkäämme nämä asiat. And let's remember. Ja muistakaamme. You can't fight properly unless you're dressed. Et voi taistella kunnolla, ellet ole varustautunut. Well, I've shared 13 things with you already. Olen tullut esille 13 asiaa jo. We have another 7. Vielä on 7 jäljellä. Hope you brought your tent with you. Toivon, että toitte telttasi mukana. Yes. And some of these things will be about God resting. Jotkut näistä asioista koskevat Jumalan lepoa. Though we've
touched on some of these things already. Vaikka olemme joitakin asioista jo aikaisemmin kosketelleet. The Holy Spirit shall rest upon him. Pyhä henki lepää hänen päällään. I desire that more than anything, friends. Minä haluan sitä enemmän kuin mitään muuta. Even more than that I have rest. Enemmän kuin jopa omaa lepoani. Is that I may live before God in such a way. Että voisin elää Jumalan edessä sellaisella tavalla. That the Spirit of God never feels he has to walk away. Että Jumalan henki ei missään vaiheessa koe, että hänen täytyisi lähteä väistyä. You know, Timothy never had rest. Timoteuksella ei ollut lepoa. Because his friend Paul was in prison so many times. Hänen ystävänsä Paavali oli niin monta kertaa vankilassa. And he got all embarrassed about it. Ja oli täysin hämmentynyt sen tähden. I suppose his friends would say to him. Luultavasti ystävät sanovat hänelle. Hey, hey, Timotheus, how are you, brother? Mitäs kuuluu, veli? Yes, I'm very well, thanks. Minä voin hyvin, kiitos. And how's that old friend of yours? Entäs se vanha ystäväsi? What's his name again? Mikä sen nimi nyt olikaan? Is he in prison again? Onko se taas vankilassa? Ah, yes, Paul. Ai niin, Paavali. Is he in prison again? Onko se taas vankilassa? Poor old Timothy had a bit of a red face. Ja Timoteuksella oli punastuneet kasvot. So Paul wrote to him. Paavali kirjoitti hänelle. Because he could see Timothy wasn't addressed. Koska hän näki, että Timoteus ei ollut varustautunut. And he said, Timothy, come on. Timoteus. Don't be ashamed of me. Älä häpeä minua. And don't be ashamed of the testimony. Äläkä häpeä todistusta. And old Timothy got delivered. Ja Timoteus vapautui. So let me continue then. Jatkamme siis. First of all is a beautiful little human touch. Ensiksi kaunis pieni ihmiskosketus. 2 Corinthians chapter 2. Toisen korintolaiskirjeen toinen luku. And I find this very beautiful. Minusta tämä on hyvin kaunis. Verse 12. Jae 12. When I came to Troas to preach Christ's gospel. Tultuani Troaseen julistamaan Kristuksen evankeliumia. A door was opened to me from the Lord. Minulle avautui ovi työhön Herrassa. Isn't that lovely? Eikö tämä ole suloista? But he says, mutta hän sanoo, I had no rest in my spirit. Minä en saanut lepoa hengessä. Why not, Paul? Miksi ei, Paavali? Have you been sinning? Oletko tehnyt syntiä? Are you disobedient? Oletko tottelematon? No, it's nothing to do with that. Ei mitään sellaista. I've been made a child of God. Minut on tehty Jumalan lapsiksi. But I still have human feelings. Mutta minulla edelleen on inhimilliset tunteeni. I had no rest because I didn't find Titus my brother. Ei ollut lepoa, kun en löytänyt Tiitusta veljeäni. So I took my leave and I went down to Macedonia. Sanon jäähyväiset ja lähdin Makedoniaan. Now thanks be to God who always makes us triumph. Mutta kiitos olkoon Jumala, joka aina vie meitä voitto saatossa. Because he found Titus was going on well. Sillä hän sai havaita, että Tiitus eteenpäin hyvin. You see, he had arranged to meet Titus there. Hän oli järjestänyt tapaamisen Tiituksen kanssa. Titus wasn't there. Mutta Tiitus ei tullut. What had happened? Mitä oli tapahtunut? Was he sick? Oliko hän sairas? Had he backslidden? Oliko hän luopunut? Had he been put in prison? Oliko hänet pantu vankilaan? Whatever it was. Mitä se sitten olikin? Paul had no rest. Paavalilla ei ollut lepoa. I must go and help him. Minun täytyy mennä auttamaan. Oh, hallelujah. God give us a care like that for each other. Antakoon Jumala meille tällaisen huolen toisistamme. I think I'd better take you to a verse in Colossians here. Otetaan jae kolossalaiskirjasta tähän. To show you a fellow like this. Osoittaakseni tällaisen henkilön. Chapter 4, verse 12. Neljäs luku, jae 12. Epaphras, who's one of you, a servant of Christ. Epaphras, eräs teistä Jeesuksen palvelija. And he salutes you. Hän tervehtii teitä. But look what he's doing. Katsokaa, mitä hän tekee. Always laboring fervently for you in prayers. Rukouksissaan aina taistelee teidän puolestanne. What are you working so hard for, brother? Miksi sinä niin kovasti työtä teet, veli? Till you stand perfect and complete in all the will of God. Että te pysyisitte täydellisinä ja täysin vahvoina siinä, mikä on Jumalan tahto. He didn't criticize the saints. Hän ei arvostellut pyhiä. He battled for them. Vaan hän taisteli heidän puolestaan. In the place of prayer. Rukouksen paikassa. Till God began to work in their lives in such a way. Kunnes Jumala alkoi sillä tavalla tehdä työtä heidän elämässään. They stood perfect and complete in all the will of God. Että he olivat kaikella tavalla täydellisinä Jumalan tahdossa. I have a few people who pray for me like that. Minulla on joitakin ihmisiä, jotka rukoilevat näin puolestani. I think of one in particular. Ajattelen erästä erityisesti. For the last 18 years. Viimeiset 18 vuotta. Has prayed for me 3 times a day. Hän on rukoillut puolestani 3 kertaa päivässä. So that I'm in the will of God. Jotta minä pysyisin Jumalan tahdossa. 18 years, 3 times a day. 18 vuotta ja 3 kertaa päivässä. And has never said one word of criticism. Ja koskaan hän ei ole sanonut arvostelun sanoja. And that doesn't mean I'm perfect. Se ei merkitse, että olisin täydellinen. But it means there's a right place to criticize. Mutta se merkitsee, että on oikea paikka arvostelulle. And that's before the Lord. Ja se on Herran edessä. Right. Some of us haven't got rest. Joillakin meistä ei ole lepoa. Until we've said what we think. Ennen kuin olemme saaneet sanoa, mitä ajattelemme.
Then we got rest. Sitten meillä on lepo. That's not the way to get rest. Sillä tavalla ei tule pyrkiä lepoon. Because then you take rest away from the other person. Sillä silloin hävität sen toisen henkilön levon. Well, God give us a care like that for each other. Antako Jumala meille tuollaisen oikean huolen toisistamme. And understand something about those who oppose the gospel. Ja ymmärtäkäämme jotain niistä, jotka evankeliumia vastustavat. They are to be pitied, friends. Niitä pitäisi sääliä. Some of them think they're doing God's service. Jotkut luulevat tekevänsä Jumalalle palvelusta. Because they've been blinded to the truth. Koska he ovat sokaistuneet totuudelle. You remember, Saul of Tarsus was one of those. Muistat, Saulus Tarsolainen oli yksi heistä. And I'm glad that the church didn't arrange to assassinate him. Ja olen iloinen, että seurakunta ei järjestänyt häntä hengiltä. If they had killed old Paul, jos olisivat tappaneet Paavalin, we would have lost the greatest missionary of history. Me olisimme kadottaneet historian suurimman lähetyssaarnaajan. But when he went down there to Samaria, mutta kun hän meni Samariaan, Syyriaan, Damaskoon. He was going to arrest and kill the saints. Hän aikoi vangita ja tappaa pyhiä. The church got to pray. Seurakunta alkoi rukoilla. Oi voi voi tohon. What a victory came that day. Mikä voitto tulikaan tuona päivänä. You see, the enemies ought to become the footstool of the throne. Katso, vihollisten pitäisi tulla valtaistumen asti laudaksi. Not the football of the saints. Ei pyhien potkupalloksi. Kyllä. Now let me take you to Daniel. Nyt otetaan Daniel. Daniel chapter 12. Danielin 12. And verse 13. Sieltä jae 13. And you'll see that God has feelings too. Näet, että Jumalakin on tunteet. The last word that he says to Daniel. Viimeinen sana, minkä hän sanoo Danielille. Verse 12. Blessed is he that waits. Autuas se, joka odottaa. And comes to the 1335th day. Ja saavuttaa 1335 päivää. But Daniel, you go your way till the end. Mutta Daniel, mene sinä. Siksi. Now, listen to this. Loppu tulee. Kuulehan. You shall have rest. Ja lepää. And stand in your lot at the end of the days. Ja nouse osaasi päivien lopussa. Isn't that marvelous? Eikö tämä ole suurenmoista? God saying. Jumala sanoo. Well, we're going to have to wait 1350 years. Me joudumme odottamaan 1350 vuotta. I got a plan for you, Daniel. Mutta minulla on suunnitelma sinulle, Daniel. You've worked so hard, brother. Olet tehnyt niin kovasti työtä. I'm going to give you a beautiful retiring pay. Minä annan sulle hienon eläkevaiheen. Hallelujah, on full pay too. Täysin maksettuna. Kiitos Herralle. Now let me take you to Psalm 55. Psalmi 55. And we'll see something else about feelings. Näemme jotain muuta tunteista. And I trust we learn something from this. Ja usko, että opimme jotain tästä. Let's go from verse 4. Jakeesta 4. My heart is sore pained within me. Verse 5. Se on meillä viides. Ja sydämeni on minun rinnassani vapiseva. And the terrors of death are fallen upon me. Kuoleman kauhut lankevat päälleni. Fearfulness and trembling are come on me. Pelko ja vavistus valtaa minut. Horrors overwhelmed me. Pöyristys peittää minut. Oh, brother, you're in a bit of a mess, aren't you? Olet veljeni aikamoisessa hädässä. You are being attacked rather strongly. Aika voimakkaan hyökkäyksen kohteena. Yes, he says. Kyllä, hän sanoo. So I said. Niin minä sanoin. Oh, that I had wings like a dove. Olispa minulla siivet kuin kyyhkysellä. Then I would fly away and be at rest. Minä lentäisin pois ja pääsisin lepoon. I would wander off. Minä pakenisin kauas. And remain in the wilderness. Ja yöpyisin erämaassa. You think you'd find rest out there, do you? Luuletko, että sieltä löytyisit levon? Let me say something to you, psalmist. Salmi, minun sanoi jotain sulle psalmin kirjoittaja. Your problem is not outside you. Sinun ongelmasi ei ole ulkopuolellasi. Your problem's inside you. Vaan sisäpuolellasi. Oh yes, you are having a hard time. Kyllä, sinulla on vaikeata. But let me tell you why you've lost your rest. Salmi, minun kertoa, miksi menetit leposi. It's because you are reacting against it. Sen tähden, että sinä reagoit sitä tilannetta vastaan. Stop reacting against it, brother. Lakkaa reagoimasta sitä vastaan. Just see the place of the will of God. Näe vain Jumalan tahdon paikka. And triumph over it with God's grace. Ja omista Jumalan armolla voitto siinä. You remember Paul the apostle? Muistat apostoli Paavalin. He gives that great story in 2 Corinthians 13. Toisen korintalaiskirjeen 13 hän antaa tuon suuremmoisen kuvauksen. He had such a mighty ministry. Hänellä oli niin valtava virka. That he's rested God. Mutta hänen leponsa oli poissa. Because he was being attacked. Koska häntä vastaan hyökättiin. He was being attacked in five ways. Viidellä tavalla häntä vastaan hyökättiin. I'm not guessing it, he said so. Minä en arvaile sitä, hän sanoi niin. Let me read you the story. Luen sinulle sen tapauksen. 2 Corinthians 12. Toisen korintolaiskirjeen
12. Yeah, I see it's moved one chapter. Havaitsit, että se onkin siirtynyt yhdellä luvulla. Yes. Chapter 12 here. 12 lukuun. Five things in verse 10. Jakeessa 10 viisi asiaa. He was always suffering infirmities. Hän oli aina kärsimässä heikkouksista. And reproaches. Pahoinpitelyistä. And necessities. Hädästä. And persecution. Vainoista. And distresses. Ahdistuksista. And it took away his peace. Ja tämä vei häneltä rauhan. He said, Lord, this is strange. No, Herra, tämä on outoa. Jesus bore my infirmities. Jeesus kantoi minun heikkouteni. What am I having infirmities for? Miksi minulla on heikkouksia? And look at those apostles down in Jerusalem. Ja katso noita apostoleita Jerusalemissa. They're not suffering these things. Eivät he näitä kärsi. They're not going to prison every time they preach the gospel. Eivät he joka kerran joudu vankilaan kun saarnaavat. They don't have to work all night to make tents. Eikä heidän tarvitse koko yötä tehdä telttoja. They're getting big collections down there. Koska ne saavat hyviä kolehtoja siellä. And he lost his peace. Hän menetti rauhansa. And Satan was delighted. Ja saatana oli iloissaan. I've got him. Nyt sain hänet. I've taken his peace from him. Sain rauhan pois häneltä. And he was unto him, you know. Ja hän oli hänen kimpussaan. And Paul got down to pray. Ja Paavali kävi rukouksessa. Lord, drive this thing out. Herra, aja tämä ulos. And he turned round on that demon. Hän kääntyi sitä demonia vastaan. Said out in Jesus' name. Ulos Jeesuksen nimessä. Ah, but it said, oh, I'm staying here. Mutta hän sanoi, että minä jään. Why? Miksi? Why didn't it go? Miksi se lähtenyt? Because God put it there. Koska Jumala pani sen siihen. God put that demon there. Jumala pani sen demonin siihen. Well, God can put demons when he wants to. Kyllä Jumala voi panna demoninkin mihinkä haluaa. Plenty other examples in the Bible. Paljon muita samanlaisia esimerkkejä Raamatusta yes, löytyy. Yes, strong one in Judges chapter 9. Tuomarien kirjan 9. luvussa väkevä. And if God puts a demon there, who's going to drive it out? Jos Jumala panee sinne demonin, kuka ajaa sen ulos? You see why you got to get divine permission first? Näet miksi tarvitaan ensiksi taivaan. Lupa. So he waited a little bit. Hän odotti vähän aikaa. And he had a second try. Ja hän yritti uudestaan. But the spirit wouldn't go. Mutta henki ei lähtenyt. And then he cried to God a third time. Kolmannen kerran rukoili. What's going on, Lord? Herra, mistä on kysymys? Well, that spirit's there at my command. Tuo henkivalta on siinä minun käskyssä. Because it's doing my will in you. Ja se tekee minun tahtoani sinussa. I've revealed so much to you, Paul. Minä olen niin paljon ilmoittanut sinulle, Paavali. And you're still a human being. Ja sinä olet vieläkin vain ihmisolento. I can't allow you to blow up with pride. Minä en voi sallia sitä, että sinä räjähdät ylpeydestä. So I put that spirit there to keep hurting you. Sen tähden panin sen demonin siihen vahingoittamaan sinua. So that your head doesn't become too big. Että sinun pääsi ei paisu. And that demon will keep your heart big. Ja tuo demoni pitää sydämesi avarana. Well, where do I get victory, Lord? Herra, miten minä saan voiton? Because I got no peace on this thing. Minulla ei ole rauhaa tässä asiassa. This is where you get peace. Näin saat rauhan. My grace is enough for you. Minun armoni riittää sinulle. So I don't need new circumstances. En tarvitsekaan siis uusia olosuhteita. I need the divine viewpoint. Tarvitsen vain jumalallisen näkökulman. You sent it, did you? Sinä sen siis lähetit. Kiitos, Herra. So he turned round to that demon. Hän kääntyi sen demonin puoleen. And the demon thought he was going to drive him out again. Ja demoni ajatteli, että taas se yrittää ajaa häntä ulos. Instead of that, Paul says to the demon. Sen sijaan Pauli sanoo sille demonille. Tervetuloa, rakat ystävät. And the poor old demon had such a red face. Ja demonin parra oli aivan punaiset kasvot. He'd never been welcomed ever before. Sitä ei ollut koskaan ennen lausuttu tervetulleeksi. So you are sent to do me good. Lähetitte minua tekemään hyvää. Tervetuloa. Let's go together. Lähdetään yhdessä. Wait while I bend down. Odota, kun minä ensin kumarrun. Kick me again. Potkaisepas uudestaan. Because it's helping me. Se auttaa minua. Yes. Put me in prison again. Pane minut taas vankilaan. And that old demon ran off back to hell. Ja voimme ymmärtää, kuinka tuo demoni kävi kiireesti väillä helvetissä. And said to Lucifer. Ja sanoi Luciferille. Take me off this job. Ota minulta pois tämä virka. For hell's sake, take me off this job. Helvetin tähden, ota pois tämä virka. The more I kick this fellow, the more he praises Mitä God. Mitä enempi minä potkin häntä, sen enempi se vain kiittää Jumalaa. Go back and do it stronger now. Ja silloin käsky kuului, että mene tekemään työsi kunnolla nyt. Put him in that prison in Philippi. Pane Filippin vankilaan hänet nyt. No food. Ilman ruokaa. Lock him there in the stocks. Lukitse hänet sinne jalkapuuhun. It doesn't help, I tell you. Ei se auta, minä sanon etukäteen. Do as I tell you. Tee niin kuin käsketään. Okay. Hyvä on. Back he goes. Ja niin hän palaa työhönsä. Gets Paul in prison. Ja saa Paavali vankilaan. And he's got him there in the prison. Hän sai hänet sinne vankihuoneeseen. Hei, Pauli.
How are you getting on? Mitenkäs sinä onnistut, Paavali, nyt? Well, Paul doesn't worry about him. Paavali ei murehdi tästä demonista. He just says, oh yes, I remember. Hän sanoo, ai minä muistankin. This thing is doing me good. Tämähän on minulle hyväksi. And it's too stupid to know that. Ja se on liian tyhmä ymmärtämään sitä. Come on, Silas, let's praise the Lord. Siilas, ylistetään Herraa. They got victory over their feelings. He saivat voiton tunteistaan. The grace of God triumphed. Jumalan armo antoi täydellisen voiton. Took a little while. Meni vähän aikaa. It was midnight. Oli puolen yön aika. They began to sing. Ja alkoivat laulaa. And God gave the prison one big shake. Ja Jumala antoi kunnon ravistuksen sille vankilalle. And everybody went free. Ja kaikki vapautuivat. All the prisoners were free. Kaikki vangit olivat vapaita. But they were made free, not set free. Mutta ne tehtiin vapaiksi, eikä asetettu vapaaksi. When you are set free, you run. Kun sinut asetetaan vapaaksi, sinä lähdet pakoon. When you are made free, you ymmärtää, mitä sanon. Even if you don't, let's continue. Vaikka et ymmärräkään, jatketaan. Yeah. Oh, that I may fly away and be at rest. Voi, että minä voisin lentää pois ja löytää levon. No, friends, the rest is not in a new place. Ei, ystävä, ei se lepo uudessa paikassa ole. Did you hear what I said? Kuulitko, mitä sanoin? The rest is not in a new place. Se lepo ei ole uudessa paikassa. Nor a new circumstance. Uusissa olosuhteissa. The rest is inside. Vaan se lepo on sisimmässäsi. Kiitos, Herralle. How did they overcome the devil? Kuinka he voittivat paholaisen? By the blood of the Karitsan verellä. That wasn't a superstition either. Se ei ollut myöskään mitään taikauskoa. The blood is between us and God. Sillä veri on meidän ja Jumalan välillä. Never between us and the devil. Sillä koskaan meidän ja paholaisen välillä. The name of the Lord is between us and the devil. Herran nimi on meidän ja paholaisen välillä. God never said. Jumala ei sanonut. When the devil sees the blood, he'll run for his life. Kun paholainen näkee veren, se lähtee henkensä hädässä pakoon. God never said it. Jumala ei niin sanonut. He said, when I see the blood, I'll protect you. Hän sanoi, kun minä näen veren, niin minä suojelen sinua. Kiitos, Herra. And the word of their testimony. Ja heidän todistuksensa sanan kautta. And ja they love not their lives to the death. Siinä etsivät kuolemankaan edessä henkeään säästäneet. What a victory! Friend. Mikä voitto? Now I want to take you to number 15. Ja otetaan number 15. Number 15. Numero 15 kohtana. And you'll see that they're concerning rest. Ja tässä me näemme levosta. There can be a war of words. Voi olla sanojen sota. Yeah, we got to be careful of that. Meidän tulee varoa sitä. You know, words are strong things. Sanat ovat väkeviä asioita. Now, I remember when I was at school. Muistan, kun minä olin koulussa. And somebody began to call us evil names. Joku alkoi nimitellä meitä pahasti, rumasti. We always used to turn around and sing something. Meillä oli tapana kääntyä ympäri ja laulaa jotakin. Sticks and stones will hurt my bones. Kepit ja kivet vahingoittavat luitani. But words will never hurt me. Mutta sanat eivät vahingoita. Well, it may be all right for children. Se voi sopia lapsille. But it's not true when it comes to us. Mutta se ei ole totta, kun tulee kysymykseen meidän elämämme. Words can be very, very cruel things. Sanat voivat olla hyvin, hyvin julmia asioita. A friend of mine had a neighbor. Eräällä ystävälläni oli naapuri. She was a beautiful woman. Hyvin kaunis nainen. And she was married to a man in the airways. Hän oli naimisissa ilmavoimissa olevan miehen kanssa. He was often away flying. Mies oli usein matkoilla lentämässä. And some wicked neighbors began to invent stories. Ja jotkut jumalattomat naapurit, pahat naapurit, alkoivat keksiä tarinoita. And they began to tell invented stories about this woman. He keksivät tarinoita tästä naisesta. Saying that she was having affairs with other men. Kertovat, että hän oli muiden miesten kanssa. She never did anything of the kind. Ei hänessä mitään sellaista ollut. But she was such a tender spirit, this woman. Mutta oli niin herkkä olemukseltaan. Unfortunately, she was not a Christian. Valitettavasti hän ei ollut kristi. So she didn't know how to handle it. Hän ei tiennyt, mitenkä vastata tällaiseen. But these verbal attacks were so strong. Mutta nämä sanalliset hyökkäykset olivat niin ilkeitä. That it literally killed her. Että ne kirjaimellisesti tappoivat hänet. She died at a very early age. Hän kuoli hyvin nuorena. And the doctors couldn't find anything wrong medically. Lääkärit eivät löytäneet mitään lääketieteellistä syytä. She died of a broken heart. Hän kuoli särkyneen sydämen tähden. And it's words that did it. Sanat sen saivat aikaan. Well, 2 Chronicles 32. Toisen aikakirjan 32. And verse 7. Jae 7. Here is Hezekiah saying to the people. Tässä Hiskia puhuu kansalle. Be strong and courageous. Olkaa lujat ja rohkeat. Don't be afraid or dismayed for the king of Assyria. Älkää peljätkö, älkääkö arkailko Assurin kuningasta. And because of all the multitude that's with him. Ja kaikkia joukkoa, joka on hänen kanssansa. There are more with us than with him. Sillä se, joka on meidän kanssamme, on suurempi kuin se, joka on hänen kanssaan. You see,
When you're not a Christian, kun et ole kristitty. You've only got your eyes to tell you what's in front of you. Sinulla on vain omat silmäsi, mitkä kertovat, mitä on edessä. But they are very unreliable. Mutta ne ovat aika epäluotettavat. Because when you know the Lord, sillä kun tunnet Herran, you can see other things. Voit nähdä muita asioita. If your eyes have been opened. Jos silmäsi on avattu. Kyllä. Do you remember the prophet Elisha? Muistatko profeetta Elia, Elisha? Elisan. He had a servant. Hänellä oli palvelija. And of course they both got up early in the morning. Tietysti he molemmat nousivat ylös varhain. They both prayed. Molemmat rukoilivat. Sought the face of the Lord. Etsivät Herran kasvoja. And then the young man went outside for some fresh air. Ja sitten nuori mies meni vähän haukkaamaan raitista ilmaa. When he walked outside. Ja kun hän käveli ulos. He saw a great army in front of him. Hän näki edessään suuren armeijan. What on earth is this? Mitä ihmeessä tämä on? And he ran back inside. Hän juoksi takaisin sisään. They'd come to catch Elisha. Ne olivat tulleet ottamaan kiinni Elisaa. Because he was giving a word of knowledge to the king of Israel. Sillä hän antoi tiedon sanoja Israelin kuninkaalle. So that whatever the other king did. Että mitä taas se toinen kuningas teki. He sent him word first to king of Israel. Hän lähetti aina sanan etukäteen siitä Israelin kuninkaalle. So the king of Syria is trying to attack you from there. Syyrian kuningas aikoo nyt hyökätä tuolta. So the king of Israel went out and defeated him. Israelin kuningas oli valmiina ja voitti. One of the servants said. Eräs palvelijoista sanoi. I'll tell you, sir, why this is. Sanonpa hyvä herra, miksi näin on. It's that prophet. Se on se profeetta. You just whisper something to your wife in the bedroom. Sinä kuiskaat jotain vaimollesi makuuhuoneessa. And he walks into the palace and tells the king what to say. Hän kävelee palatsi ja sanoo kuninkaalle, mitä sinä olet puhunut. Right, said the king of the city. Hyvä on, sanoi Assurin kuningas. Catch him. Ota hänet kiinni. Get a big army. Ota suuri armeija. A big army to catch a little prophet. Suuri armeija ottamaan kiinni pieni profeetta. And the young man was very upset. Ja nuori mies oli kovasti hädissä. He only had his eyes to instruct him. Sillä hän oli vain omat silmänsä, jotka häntä neuvoivat. And he went and knocked on the old man's door. Hän meni ja kolkutti sitten sen profeetan ovelle. What should we do, sir? Mitä me teemme, hyvä herra? Come in. Tule sisälle, hän sanoi. Ja rauhaa. See, the man, young man lost his peace. Nuori mies oli menettänyt rauhansa. And he put his hand on him. Pani kätensä tämän päälle. Didn't give him a Bible study. Ei antanut raamattutuntia. Said, Lord. Sanoi, Herra, open this young man's eyes. Avaa tämän nuoren miehen silmät. And the young man suddenly saw something. Yhtäkkiä nuori mies näki jotain. A colossal angelic army. Valtavan enkeliarmeijan. Oi voi. All around the prophet Elisha. Kaikkialla profeetta Elisan ympärillä. He got his peace back. Hän sai pian rauhansa takaisin. And you remember he waged a good warfare, did Elisha? Ja muistat, miten Elisa kävi hyvin tätä sotaa. What do you want me to do with this army, Lord? Herra, mitä tahdot, että tehdään tälle armeijalle? Oh, yes, all right. Hyvä on, Herra. So he went outside. Hän lähti ulos. And said, who are you looking for? Hän sanoi, ketä te etsitte? Well, we're looking for Elisha. Me etsimme Elisaa. Yes, follow me. Seuratkaa minua. I'll take you to where he is. Minä vien teidät sinne, missä hän on. And here they all walking behind the man. Niin he tulevat kaikki sen miehen perässä, jonka haluat ottaa kiinni. And they couldn't recognize him. Eivätkä tunteneet häntä. Why not? Miksi ei? Because the Lord had blinded their recognition. Koska Herra oli sokaissut heiltä tuntemisen. Yes. Are you understanding something about spiritual warfare? Haluatko ymmärtää jotain hengellisestä sodasta? We don't go by the eye. Me emme mene silmän näyn perusteella. We go by the spirit. Vaan hengen mukaan. Look at verse 8. Jae 8. With him there's an arm of flesh. Hänen kanssansa on lihan käsivarsi. But with us is the Lord our God to help us and fight our battles. Meidän kanssamme on Herra, meidän Jumalamme, meitä auttamassa sotimassa. And all the people rested. Ja kaikki kansa lepäsi. What did they rest on? Miten he lepäsivät? They rested themselves on the words of Hezekiah the king. He lepäsivät luottaen Hiskian Juudan kuninkaan sanoihin. Well, that was very wonderful. Tämä oli suurenmoista. But I said there was a battle of words. Mutta sanoin, että on olemassa sanojen taistelu. So come with me to 2 Kings 18. Toisen kuningasten kirjan 18. Because it is exactly the same story in the Kings. Siinä on tarkalleen sama kertomus kuningasten kirjassa. And if you were to read that whole chapter. Jos lukisit tämän koko luvun. You would see what a battle of words. Näkisit millainen sanojen taistelu. We can't read it, of course. Emme voi lukea sitä tietenkään. But look at verse 19. Katsokaa jaetta 19. Enemy general says. Viholliskenraali sanoo. What confidence is this that you are trusting in? Mikä luottamus teillä oikein on? You say.
Sinä sanot. But they're empty words. Mutta ne ovat pelkkiä sanoja. I have counsel and strength for the war. Että minulla on neuvo ja voima sodankäyntiin. Now on whom are you trusting? Keneen sinä oikein luotat? That you think you can rebel against me. Kun kapinoit minua vastaan. Verse 22. Jae 22. But if you say to me. Vai sanotteko minulle? We trust in the Lord. Me luotamme Herraan. Isn't this he whose high places Hezekiah destroyed? Eikö hän ole se, jonka uhrikukkulat Hiskia tuhosi? Yes. Did you see? There's a religious spirit at work there. Näetkö, tässä työskenteli uskonnollinen henki. God hated these high places. Jumala vihasi noita uhrikukkuloita. And when Hezekiah became king, ja kun Hiskia tuli kuninkaaksi, he destroyed them. Hän tuhosi ne. Kiitos Herralle. And now this enemy comes. Ja nyt tämä vihollinen tulee. Trying to take him back. Yrittää viedä hänet takaisin. Yes, if you say we're trusting the Lord. Jos sanot, että me luotamme Herraan. But didn't this very king destroy his high places? Mutta eikös tämä kuningas juuri hävittänyt Herran uhrikukkuloita? Hezekiah was not afraid of these words. Hiskia ei pelännyt niitä sanoja. Because he knew he'd done what God wanted. Sillä hän tiesi tehneensä, mitä Herra halusi. And he brought the nation back to the appointed place. Ja hän palautti kansan takaisin oikealle paikalle. People have fancy ideas of worship, friends. Ihmisillä on merkillisiä ajatuksia siitä, mitä on Herran palveleminen. But it's centered at Calvary. Mutta se on keskittynyt kaikki Golgatalle. Thank God for one altar. Kiitos Jumalalle siitä yhdestä alttarista. But it gets worse. Mutta tulee vielä pahempaa. Verse 25. Jae 25. Am I come up without the Lord against this place to destroy it? Olenko minä Herran sallimatta hyökännyt tätä paikkaa vastaan? The Lord said to me. Herra itse sanoi minulle. Go up against this place and destroy it. Hyökkää tähän maahan ja hävitä se. Oi, oi, oi. Battle of words. Sanojen sota. Well, you've got to know whose words you've got, haven't you? Sinun täytyy olla tietää, kenen sana sinulla on. And the battle was very, very fierce. Ja taistelu oli hyvin kuumaa. Had God told him? Oliko Jumala sanonut hänelle? You see the attacks of doubt. Näetkö epäilyn hyökkäykset? Upon the way of truth. Totuuden tietä vastaan. And isn't it strange, friends? Ja eikö ole outoa, ystävät? You try to fight against an evil spirit. Jos yrität taistella pahaa henkeä vastaan. Quote scripture to it. Niin se, ja, and you. Yes. Ja sitten käytät Raamattuakin tukena siitä. It'll quote scripture back at you. Niin se kyllä lainaa Raamattua yhtä taitavasti sinua vastaan. So rebuke it to silence. Niin että nuhtele se vaikenemaan. Never talk to an evil spirit. Älä puhu, väittele pahan hengen kanssa. Never. Ei koskaan. And never let it speak to you. Äläkä anna sen puhua itsellesi. Do like the Lord, silence. Tee niin kuin Herra teki, hän vaiensi ne. Well, a battle of words, all right. Sanojen sota, sitä kyllä. But thank God they rested on the words of the king. Mutta kiitos Jumalalle, että he luottivat ja lepäsivät kuninkaan sanan varassa. When you read chapter 19. Ja kun luemme luvun 19. And I'd suggest you read these two chapters when you get home. Ja ehdotan, että luetkin nämä kaksi lukua, kun menet kotiin. It wasn't an easy battle for the king. Se ei ollut kuninkaalle helppo taistelu. First he goes to Isaiah to get him to pray. Ensin hän menee Jesajan tykö, että saa tämän rukoilemaan. And then when the general comes back, he goes to pray himself. Ja kun sitten kenraali tulee takaisin, hän käy itse rukoilemaan Hiskia. Reads the whole thing before the Lord. Ja levittää koko kirjelmän Herran eteen. Till the Lord puts the word of victory in his mouth. Kunnes Herra panee voiton sanan hänen suuhunsa. And what does Hezekiah do? Ja mitä Hiskia tekee? He's so full of rest. Hän on niin täynnä lepoa. He goes to bed and sleeps. Hän menee vuoteeseen ja nukkuu. And here's all this big army outside. Ja hänen ympärillään siellä on tuo suuri armeija. Where are you, Hezekiah? Missä olet, Hiskia? Sleeping beautifully. Nukkuu ihanasti. While he's asleep. Ja kun hän nukkuu, the angel of death did the job. Kuoleman enkeli tekee työn. Because of the supremacy of the word of God. Jumalan sanan ylivoimaisuuden mukaisesti. Yeah. Remember what I read to you yesterday from Ezekiel? Muistatko, mitä eilen luin Hesekielistä? Don't be afraid of their words. Älä pelkää heidän sanojaan. Don't be afraid of their faces either. Älä pelkää myöskään heidän kasvojaan. I'm with you to deliver you. Minä olen sinun kanssasi ja vapautan sinut. Have no fear of these empty-worded people. Älä pelkää noita ihmisiä, joilla on vain tyhjiä sanoja. If they're not according to the divine will, they will fall. Koska ne eivät ole Jumalan tahdon mukaisia. Ja ne sortuvat ne sanat. Now I'm going to give you the last five things as quickly as I can. Sitten annan ne viimeiset viisi asiaa niin nopeasti kuin voin. Put your running shoes on, we'll go very fast. Pannaan sitten piikkarit jalkaan ja mennään nopeasti. We'll talk about God's rest. Puhumme Jumalan levosta. Can I take you first to Psalm 132? Psalmi 132. And verse 13. Jae 13. Read it there, 13 and 14. Sillä Herra on valinnut Sionin, halun sen asunnoksensa. Tämä on minun leposijani iankaikkisesti. Tässä minä asun, sillä tänne on minun haluni ollut. I suppose you know.
Uskon, että tiedät. Zion of the Old Testament. Vanhan testamentin Sion. Is the church in the New Testament. On seurakunta Uudessa testamentissa. And look what the Lord is saying. Ja katso, mitä Herra sanoo. Zion, which I have desired as my habitation. Sion, jonka minä olen halunnut asunnokseni. This is my rest forever. Tämä on iankaikkisesti leposijani. Here will I dwell because I've desired it. Tässä minä asun, koska tänne minä olen halunnut. I can tell you it's not that little bit of a mountain in Jerusalem. Voi sanoa, että ei se ole se pikkuvuori Jerusalemissa. There's not much rest there today. Ei siellä paljon lepoa tänään ole. But this is the church here. Mutta tämä on seurakunta. And the Lord said, this is my dwelling forever. Ja Herra sanoi, että se on minun iankaikkinen leposijani. What a privilege to be the temple of the Holy Ghost. Mikä etuoikeus on olla Pyhän Hengen temppelinä. This is where God finds his rest. Ja siinä Jumala löytää lepon. Oh yes, not only his rest. Ei vain lepopaikkansa. But also the place of his affection. Se on myöskin hänen tunteittensa, lämpönsä kohde. Let me take you to Zephaniah. Avaamme Sefanian. Not Zechariah, but two before him. Ei Sakaria, mutta pari häntä aikaisemmin. Chapter 3 and verse 17. Kolmas luku ja sieltä jae 17. One of the beautiful verses of the Bible. Eräs kaunis Raamatun jae. This is, there are so many of course. Niitä on niin monta tietysti. But this one especially. Mutta tämä aivan erityisesti. And Zephaniah 3:17. Siis Sefania 3:17. The Lord thy God in the midst of thee is mighty. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi sankari. He will save, he will rejoice over thee with joy. Hän pelastaa, hän iloilla iloitsee sinusta. I don't know if you have this to music in Finland. En tiedä, onko teillä tämä musiikkina Suomessa. But we do in English. Mutta meillä on se englannin kielellä. It's a mighty one. Listen to this. Se on oikein väkevä. He will rest in his love. Hän lepää rakkaudessaan. He will joy over you with singing. Ja hän iloitsee sinusta oikein laulaen. Let's read the verse again. Luetaanpa jae uudelleen. The Lord your God in the midst of you is mighty. Herra sinun Jumala sinun keskelläsi on väkevä. He will save. Hän pelastaa. He'll rejoice over you with joy. Hän ilolla iloitsee sinusta. He will rest in his love. Hän lepää rakkaudessaan. That's where God finds rest. Siinä Jumala löytää levon. When his people are properly united and committed to him. Kun hänen kansansa on oikealla tavalla yhtä ja hänelle antautunutta. And don't you like this? Ja etkö pidä tästä? He will joy over you with singing. Hän iloitsee sinusta laulaen. A new translation says. Uusi käännös sanoo. Wait for it. Odotahan nyt sitä. He will rejoice over you with shouts of joy. Hän iloitsee sinusta oikein ilon huudoin. Voi, voi, voi. Must be wonderful in heaven. Taivassa täytyy olla suurenmoista. And God looks down at these people. Jumala katsoo kansansa. And they've entered into rest. He ovat astuneet lepoon. And he can rest in them. Ja hän voi levätä heissä. And suddenly there he is walking down the main street of heaven. Yhtäkkiä hän kulkee taivaan valtakatua. Hallelujah! Praise the Lord! Ylistys Herralle! And I can see the angels. Minä voin nähdä enkelit. Oh, there goes the Lord again. Ja siellä Herra taas menee. On another one of those praise sessions. Jälleen on yksi ylistystilaisuus. What are you doing, Lord? Herra, mitä sinä teet? Why are you shouting so much? Miksi sinä niin kovasti huudat? It's because of my people. Minun kansani tähden. At last, they believe me. Look at it. Lopultakin ne uskovat minuun. Katsokaa. They're obeying my will. He tottelevat tahtoani. They're winning in the spiritual warfare. He käyvät voitolle hengen sodassa. And he rejoices with shouts of joy. Hän oikein ilo huudoin riemuitsee. Oi, voi, voi. I'm all for disturbing heaven, friends. Minä olen kokonaan sen puolesta, että pannaan taivas häiriötilaan. Send God down the main street with these shouts of joy. Ja lähetetään Jumala pääkadulle riemuhuudon iloitsemaan. Eikö niin, veljet? Kyllä. Well, let's do it a bit more, friends. Tehkäämme sitä hiukan enemmän, ystävät. Now here comes an unusual request. Sitten tulee erikoislaatuinen pyyntö. Isaiah chapter 62. Jesajan 62. And verse 7. Jae 7. First of all, we'll read verse 1. Luetaanpa jae 1. For Zion's sake, I will not hold my peace. Sionin tähden minä en voi vaieta. For Jerusalem's sake, I will not rest. Jerusalemin tähden en lepää. This is the prophet speaking. Näin profeetta sanoo. Why won't you rest, prophet? Miksi et lepää, profeetta? Until the righteousness of it goes out like brightness. Ennen kuin sen vanhurskaus nousee kuin aamunkoi. And
How are you not going to rest? Ja kuinka et aio levätä? I'll pray until I see it done. Minä rukoilen kunnes näen sen tapahtuneeksi. So God answers. Ja Jumala vastaa. Verse 6. Jae 6. I have set watchmen on the walls of Jerusalem. Minä olen asettanut vartijat sinun muureillesi Jerusalem. Which will never hold their peace day or night. He eivät milloinkaan vaikene, ei päivällä eikä yöllä. And you that mention the Lord's name. Ja te, jotka Herran nimeä mainitsette. Keep not silence. Älkää olko vaiti. And give him no rest. Älkääkä antako hänelle lepoa. Till he establishes and makes Jerusalem a praise in the earth. Ennen kuin hän on asettanut ennallensa Jerusalemin ylistykseksi maassa. Isn't this strange? Eikö tämä ole outoa? On the one side, we want the Lord to be in rest. Toisaalta haluamme, että Herralla on lepo. But here, on another side completely. Mutta toisaalta päinvastoin. This unusual thing. Tämä epätavallinen asia. Don't give him rest. Älkää antako hänelle lepoa. Don't let God sit down. Älä anna Jumalan istua rauhassa. Till he makes Kemi a praise in Finland. Ennen kuin hän muuttaa Kemin ylistykseksi Suomessa. Because he wants to do it, my dear friends. Hän haluaa sen tehdä, ystävät. But how can he do it if you're just going to sleep on? Mutta kuinka hän voi sen tehdä, jos sinä vain jatkat nukkumista? No, thank God for the way you're getting together. Kiitos Jumalalle siitä, miten olette kokoontumassa yhteen. I praise the Lord for that. Minä ylistän siitä Herraa. And I hope you're going to continue meeting more and more. Ja toivon, että te kokoonnutte edelleenkin enemmän. And don't just praise the Lord, will you? Älkääkä vain ylistäkö Herraa. And don't just study the word, will you? Älkääkä vain tutkiko sanaa. But wage war. Vaan käykää sotaa. Learn supplication. Oppikaa tätä anomista. Prayers. Ja rukousta. Intercession. Ja esirukousta. You know the difference between supplication and intercession? Mikä on ero anomisen ja an intercession. Mm-hmm. Ja esirukouksen välillä. When you're supplicating, kun sä olet anomassa jotain, you're in your own shoes. Sä olet omissa kengissäsi. Pleading with God. Ja pyytelet Jumalalta. But when you're interceding, mutta kun olet esirukouksessa, you put your own shoes away. Olet pannut omat kenkäsi syrjään. And you take the person's shoes for whom you pray. Ja otat jalkaasi sen henkilön kengät, jonka puolesta rukoilet. And instead of praying for them, ja sen sijaan, että rukoilista hänen puolestaan, you represent them before God. Sinä edustat häntä itseään Jumalan edessä. Intercessors are needed here in Kemi. Esirukoilijoita tarvitaan Kemissä. There are some. We need much more, friends. On joitakin, me tarvitsemme paljon enemmän. Get into it with all your heart. Käy siihen koko sydämestäsi. This very verse made us start with intercessors for Britain. Juuri tämä jae sai meidät aloittamaan Englannin esirukoilijat. And now for 12 years. Ja nyt 12 vuoden ajan. We have people around the clock, non-stop. Meillä on ihmisiä, jotka ovat vihkiytyneet ympäri kellon ajan. Holding on to God for Britain. Jatkuvasti rukoilevat Jumalaa Englannin puolesta. And it's God who wants it. Ja Jumala sitä itse tahtoo. He put it here through the prophet. Hän pani sen tähän profeetan kautta. Don't give him rest. Älkää suoko hänelle lepoa. Till he establishes. Ennen kuin hän asettaa ja vahvistaa sen. And makes Kemi a joy in Finland. Tekee Kemistä ilon aiheen Suomessa. And Jerusalem a joy in the whole of the earth. Ja Jerusalemin ilon aiheeksi koko maailmassa. Well, just two more things. Pari asiaa vielä. The divine order. Jumalallinen järjestys. This is number 19. Kohta 19. You'll find it in 1 Chronicles chapter 6. Ensimmäisen aikakirjan 6. And verse 31. Jae 31. These are those whom David set over the service of the song in the house of the Lord. Nämä ovat ne, jotka David asetti pitämään huolta laulusta Herran temppelissä. After the ark had rest. Sen jälkeen, kun arkki oli saanut levon. The ark must have rest before the song begins. Arkin täytyy olla lepopaikassa ennen kuin laulu alkoi. We make a mistake here. Me teemme tässä virheen. We want the song to begin before the ark. Me haluamme aloittaa laulun ennen kuin arkki on päässyt lepopaikkaan. That's why first supplications, prayers, intercessions. Sen tähden täytyy olla ensin anomista, rukousta ja esirukousta. And when the presence of the Lord and the word of the Lord is at rest. Ja kun sitten Herran läsnäolo ja Herran sana on levossa. Then let the song begin. Silloin alkakoon laulu. Now that's what happened with Jehoshaphat. Näin kävi Joosafatin. They had a long way to go, those boys. Heillä oli pitkä tie. They had to first start off and bring the nation back to God. Heidän piti ensin palauttaa kansa Jumalan tuntemiseen. There are two chapters full of what happened. Kaksi lukua täynnä kuvaamassa sitä. And they sought God with fasting and prayer. Etsivät paastoten ja rukoilen Jumalaa. And then the Lord sent a prophet to bring them the word. Sitten Herra lähetti profeetan viemään sanan. And they got right with God. Ja he selvittivät asiansa Jumalan kanssa. And when the whole thing was in order. Ja kun kaikki oli järjestyksessä. In other words. Toisin sanoen. The ark was at rest. Arkki oli saanut leposijan. I'm speaking spiritually.
now. Puhun nyt hengellisesti. Then the song of the Lord, began. Silloin alkoi laulu Herralle. And when they began to sing and praise the Lord, ja kun he alkoivat ylistää ja laulaa Herralle, the Lord set ambushments behind the enemy. Niin Herra lähetti vainolaisia vihollisen taakse. Now we have a very silly thing being taught in the earth at the moment. Tällä hetkellä maan päällä opetetaan tyhmää periaatetta. And some people are putting the word around the world. Ja jotkut ihmiset panevat sanan kiertämään ympäri maailman. That one of the big weapons of warfare is praise. Että eräs suuri sota-ase olisi ylistys. And the poor people are like a getting a pump, you know. Ja ihmisparat ovat aivan kuin pumpun ottaisivat. Yeah, pumpi. And they said, well now, we got to praise the Lord. Nyt meidän pitää ylistää Herraa. And so we praise the Lord. Ja näin ylistetään Herraa. Sing it again. Laulakaa se uudestaan. Sing it again. Laulakaa se taas. Until the pressure is very high. Kunnes paine on hyvin korkea. Well, if it drove the enemy out, I wouldn't mind. Jos se ajaisi vihollisen pois, en minä moittisi. But I think I've got my eyes open. Mutta luulen, että silmäni ovat auki. You know, I'm in the war every day almost. Minä olen melkein joka päivä siinä sodassa. And I know that the enemy doesn't run away just because we start to praise. Ja tiedän, että vihollinen ei pakene vain sen tähden, että me alamme ylistää. But when the ark is at rest. Vaan kun arkki on saanut levon. And then the song begins. Ja sitten alkaa laulu. Why do you think it took till midnight for Paul and Silas to get the victory? Miksi luulet, että Paavelta ja Siilalta meni puoleen yöhön ennen kuin tuli voitto? Because the ark wasn't at rest in their lives. Koska arkki ei ollut saanut leposijaa heidän elämässään. They were upset. He olivat ahdistuneita, hätääntyneitä. Their feelings were hurt. Heidän tunteensa olivat loukattuja. They were resenting what had happened. Ja he olivat vähän katkeria tapahtuneesta. But when they got the victory with God's grace. Mutta kun saivat Jumalan armon avulla voiton. And the ark was at rest. Ja arkki oli leposijassaan. Laulu, veljet. And when they began to sing, ja kun he alkoivat laulaa, then God's just dealt with the thing. Niin Jumala käsitteli asian. But please note the order. Mutta huomaa oikea järjestys. And now, finally. Ja lopuksi. Lopuksi. Isn't that a lovely word? Eikö ole ihana sana? Lopuksi. A divine warning. Jumalallinen varoitus. We go now to a verse you've been waiting for. Menemme jakeeseen, mitä olette odottaneet. Hebrews chapter 3. Hebraiskirjeen 3. And verse 18. Jae 18. This is a very solemn warning. Tämä on hyvin juhlainen varoitus. To whom he swore that they should not enter into his rest. Heille hän vannoi, etteivät he pääse hänen lepoonsa. Those who believed not. Tottelemattomille. If people don't believe, they don't obey. Jos ihmiset eivät usko, he eivät tottele. Chapter 4. Luku 4. Let us therefore fear. Varokaamme siis. Lest the promise being left us of entering into rest. Koska lupaus päästä lepoon. Any of you seem to come short of it. Kuka tahansa voisi jäädä siinä taipaleelle. For unto us was the gospel preached as well as to them. Sillä hyvää sanomaa on julistettu meille niin kuin heille. But the word preached didn't profit them. Mutta heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt. In other words, the ark couldn't rest. Toisinaan arkki ei tullut heissä lepoon. Because when they listened, they didn't mix it with faith. Sillä kun he kuuntelivat, he eivät sekoittaneet kuulemaansa uskoon. For we who have believed enter into rest. Sillä me, jotka tulimme uskoon, me pääsemme lepoon. As he said, as I've sworn in my wrath. Niin kuin hän sanoi, minä vihassani vannoin. If they shall enter into my rest. He eivät pääse minun lepooni. Although the works were finished from the foundation of the world. Vaikka hänen tekonsa olivat valmiina maailman perustamisesta. But he spoke in a certain place of the seventh day like this. Hän on jossakin sanonut seitsemännestä päivästä. God did rest the seventh day from all his works. Jumala lepäsi seitsemäntenä päivänä kaikista teoistansa. In this place again, if they shall rest, enter into my rest. Ja tässä taas he eivät pääse minun lepooni. Seeing therefore it remains that some must enter therein. Koska siis pysyy varmana, että muutamat siihen pääsevät. And they to whom it was first preached didn't enter because of unbelief. Ja ne, joille se ensin julistettiin, eivät sinne päässeet tottelemattomuuden tähden. Again he limits a certain day saying in David. Hän määrää päivän Daavidin kautta. Today after so long a time. Niin pitkän ajan jälkeen, kun on sanottu. As it is said. Niin kuin sanotaan. Today here in Kemi. Tänä päivänä täällä Kemissä. If you will hear his voice. Jos te kuulette hänen äänensä. Don't harden your hearts. Älkää paaduttako sydämiänne. For if Joshua had given them rest. Sillä jos Joosua olisi saattanut heidät lepoon. Then they wouldn't afterward have spoken of another day. Niin hän ei puhuisi toisesta sen jälkeisestä päivästä. There remains therefore a rest to the people of God. Niin on siis Jumalan kansalle sapatin lepo tuleva. For he that's entered into his rest. Joka on päässyt hänen lepoonsa. He's also ceased from doing his own works. On myöskin lakannut tekemästä omia tekojaan. As God stopped doing his works. Niin kuin Jumalakin lakkasi tekemästä omiaan. Let's therefore labor to enter into that rest. Ahkeroikaamme siis päästä siihen lepoon. What kind of rest is that? Millainen lepo se on? Where it's God who's doing the work and not us. Se on se, jolloin Jumala tekee työn, emmekä me. We will labor, but he'll do the works. Me kyllä ponnistelemme, mutta Jumala tekee työn. Lest any man fall after the same example of unbelief. Ettei kukaan lankaisi seuraamaan epäuskon esimerkkiä. The word unbelief means disobedience. Ja epäuskon
usko tarkoittaa tottelemattomuutta. Let us pray. Rukoilemme. Well, Lord, after 6 days of looking at this subject, Herra, kun olemme 6 päivää tätä aihetta katsoneet, maybe some of us feel as if we're on the standing at the banks of Jordan. Ehkäpä joku meistä tuntee olevansa kuin Jordanin rannalla. Ready to cross over. Valmiina menemään yli. Not turning away in unbelief. Ei kääntyäkseen pois epäuskossa. But believing God and following Him through Jordan. Vaan uskoen Jumalaan ja seuraten häntä yli Jordanin. To go in and possess the land. Mennäkseen sisään omistamaan maan. Where you said our rest is. Jossa sinä sanoit meidän lepomme olevan. Well now, Lord, here are your dear people. Herra, tässä on sinun oma rakas kansasi. Standing at the Jordan. Jordanilla. We remember what happened at Kadesh Barnea. Muistamme, mitä tapahtui Kadesh Barneassa. The people got afraid and they went back. Ihmiset pelästyvät ja palasivat takaisin. And there was 40 years of nothing. Ja oli 40 vuotta. Lord, I pray in Jesus' name. Pyydän Jeesuksen nimessä, Herra. Don't let that happen in Kemi. Älä anna sen tapahtua Kemissä. But help your dear people. Vaan auta rakasta kansaa. We are leaving here tomorrow, Lord. Herra, me lähdemme täältä huomenna. But you're not leaving. Mutta sinä et lähde. Kiitos Herralle. You will be here. Sinä olet täällä. And you are greater than Joshua. Olet suurempi kuin Joosua. You are the mighty Jesus. Olet väkevä Jeesus. Oh Lord, lead your people through the Jordan. Johda kansasi yli Jordanin. The place of death. Kuoleman paikan. Into that area of possession. Sinne omistamisen alueelle. Till the whole of this area comes into the kingdom of God. Kunnes koko tämä alue tulee vallatuksi Jumalan valtakuntaan. Put your enemies under their feet. Pane vihollisesi heidän jalkojensa alle. And make them victorious in the name of the Lord. Ja tee heistä voitokkaat Herran nimessä. And oh Lord, we just look to you. Herra, sinun me katsomme. For a continuing victory. Odottaen jatkuvaa voittoa. Till people all over Kemi shall find the Lord. Kunnes kautta Kemin ihmiset löytävät Herran. We ask you to crush atheism. Pyydämme, että